Hampaiden välien puhdistus on tärkeää sun terveyden ja myös yleisterveyden kannalta. Hammasvälit tulisi puhdistaa joka päivä ja paras aika siihen tietenkin on ilta. Ja voisin tässä esitellä myös näitä tuotteita, jotka sitten ovat tehokkaita tässä hammasvälien puhdistuksessa. Ensimmäinen tehokas tuote on tietenkin tämä Orbixen hammasväliharja, jota sitten käytetään hammasvälien puhdistukseen. Siihen saa myös tämmöisen 90-kulma ja se viedään tuohon hammasväliin ja sillä tavalla sitten puhdistetaan noin hammasvälit. Täytyy tässä muistaa, että hammasväliharja viedään ihan loppuun läpi välistä. Toinen apuväline tässä on tämä flosseri, missä on 2 lankaa ja tosiaan se viedään samalla tavalla. Viedään tietenkin tiukempiin väleihin, mihin hammasväliharjalla ei pääse. Tässä täytyy myös muistaa se, että putsataan ensin yhtä seinämää ja sitten toista seinämää siinä välissä. Viedään bakteerit pois. Kolmas ja tietenkin se perinteisin on se hammaslankaa, jota käytetään kans flosserin tapaan. Kannattaa ottaa reilumpi pätkä ja viedä siihen hammasväliin samalla tavalla putsamalla yhtä seinämää ja sitten toista seinämää sitä hampaan välistä. Päivän mittaan, jos käydään ruokaa tai tulee tuntemuksia väleihin, niin voi käyttää myös tätä puista tikkua. Se soveltuu puhdistamaan myös hammasvälit. Tässä on semmoinen kolmiomainen. Täytyy muistaa, että se kolmio ylöspäin ikänistä, ettei iän vaurioidu. Noin.